Kauhujen muumi. Voinko mä tulla teille yökylään, koska mulla on kylmä ja mulla ei oo kotia? Mitä sinä maksoisit? Ei mulla oo rahaa. Mutta maksut tänä yönä siitä hengilläsi. Okei. Sitten. No niin, asettaudu mukavasti. Onks täällä ruokaa? Oli ihana syödä, mitä niin? Mun on nälkä. Tämän kerran. Ruokailun jälkeen. Menepä nukkumaan. Okei. Yöllä. Mitä hän tälle tekisi? Sitten. Noin, nyt se on helpottu. Ei olin juuri kaljalla ja kuulin täältä jotain ääniä, jotka... Isä! Eikä tämä lopu tähän. Tapan kaikki hänen jälkeläisensäkin.